Oi, sä oot sinä taas. Tapaamme jälleen. Tulitko katsomaan kenties lisää Resident Evilia? Hyvä. Sitten sä oot oikeassa paikassa. Ja nyt kun sä oot täällä, tykkää videosta. Koska muuten, joku jää ilman tykkäystä. Ja se on hyvin surullista. Kultainen maski. Ainoa pieni asia, joka erottaa meidät. Ja tuon parantavan kristallin. Jota me jälleen lyödään ne kauhunvaltaiset pelihousut jalkaan. Nostetaan ne hieman normaalia korkeammalle vyötärölle. Ja ollaan valmiita ottamaan juoksuaskelia, koska täällä me ollaan jälleen. Shadows of Rose jatkuu. Sen mä muistan, että viime jakson lopun pakokauhun valloittamana mä unohdin laittaa ton käärmetaulun paikoilleen. Joten nyt on ehkä hyvä hetki palata taaksepäin laittamaan se taulu, joka löytyy kätevästi ylhäältä. Käärmetaulu. Elikkä käärmeet syö sammakoita. Ehkä me muutetaan tuosta toi. Laitetaan hämähäkkitaulu tuohon. Koska siellä on ne perhoset. Sitten pistetään tähän käärme. Ja niiden saalistettavat sammakat toiselle puolelle. Boom! Yeah! We smart! Me ollaan fiksuja. Did he make these puzzles to mess with me? Niin, hyvä kysymys. Mitä kirstusta löytyy? 3 silmäavain. Saiko sillä tuon auki? Todennäköisesti saa. Kyllä. Tämä. Tuki ja turva. Tämä on minun terapialemmikkini. Otetaan se avain ja otetaan tämä haulikka. Ai että. Ihana haulikka. Jep. Kun tämä on mun käsissä, tämä luo mulle turvaa. Teitä vastaan. Kyllähän se on pakko nyt laittaa testiajoon tämäkin haulikko. Ei. Ei. Miksi mä pääsen minnekään muualle kuin tonne alas? Ei kiva. Mutta täytyy päästä tonne ovelle. Joten me tehdään vaan näin. Be gone, Satan! Yes! Juokse! Juokse! Tuo isompi kaveri. Se palautuu tosta vähän nopeammin. Mut me ehditään tänne. Huh! Ja me mennään tonne ylös. Se 3 silmäovi on täällä, eikö ookin? Paras olla täällä. Ei. Missä se on? Oliko se alhaalla sittenkin? Meninkö mä väärästä ovesta? Eikö se on täällä? Joo, nyt mä muistin. Täällä pitää pelata vielä muistipiliäkin. Onneksi mulla on aivot virkeinä. Joten avain sinne. Ovi auki. Ja täräytän! Jos joku uhkailee. Tää näyttää jo vähän semmoiselta niinku boss fight paikalta. Eikö näytäkin? Jotenkin tämmöiset isot tilat. Joo. Jaa, täällä pitää muuten kiipeillä. Eikö pidäkin? Me päästään tähän päälle. Saadaanko me kenties toi tuolta pois? Ei yletä. Ei yletä. Se kultainen maski on tuolla. What? Okei. Okay. Mä veikkaan, että meidän pitää päästä ylöspäin jotenkin. Noi pitää saada tiputettua, että me päästään sinne. Eli tämähän on silloin ihan helppo tehtävä. Eihän tässä ole mitään vaivaa. Ahaa. Kiitos. Nää tulee tarpeeseen. Myös chemfluid. Voi jospa voisin käyttää näitä telekineettisiä kykyjä, niin may the force be with you. Ei toimi. Tulee jo maski. Ei toimi. Kai se on tehtävä sitten vanhan liiton tapaan tämä. Elikkä oh! Mitä siellä on? Mä en tuota meinannutkaan huomata. Pudotappa se lintuhäkki. Hello. Jotenkin kun mä nousin näitä portaita tänne ylös, mä jotenkin vaimeasti voin kuulla ja kuvitella Lady Dimitrescun askeleet, kun se jahtas mua. Tum, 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 tum. Ei kiva. Mitä mä saan noin alas? Mä en näe yhtäkään kukkaista täällä. Au, oh, meillä on tämmönen bunch of white sage. Ehkä me vetään toi, me saadaan varmaan täyteen noin kaikki voimat. Kyllä. Hyvä pitää kaiken varalta elintasot korkein. Vähän kato protskupatukkaa naamaan, niin jaksaa taas. Ja vähän noita yrttejä myös. Tää Duke on ollut tän kaiken takana. Kato, se on oikein kohdistanut noin kohdevalotkin ton peilin kautta tonne maskiin. Se on niinku leikitellyt vähän tälleen visuaalisuudella.
Tää on käsikirjoitettu koko peli. Onko tässä mulla mahista voittaa? Voiko Rose tässä oikeastaan voittaa mitään? Mä en nyt tiedä, mitä mä saan näitä pudotettua, koska mä en löydä niinkun... Mä en vaan löydä sitä kukkaa täältä. Hetkinen. Sehän on tuossa! Mä saan sen tuolta. Aivan. Mennään sitä kasalas. Miten mä en huomannut sitä? Ei mun olisi tarvinnut kun nostaa katsetta vähän ylöspäin, mutta kun mä tykkään mennä katse maassa. Leuka rinnassa. Niin ei voi paljoa pettyä. Katsokaas tuotosta pois. Ja nyt tippuu tavarat. Näin. Boom. Ja nyt mä pääsen vähän lähemmäs. Jonka myötä... seis! Et saa tulla tänne. Et saa tulla tänne. Pois täältä. Varmaan ei kuole. Hemmetti yhdestä. Joo, nyt riitti. Nyt riitti. Nyt riitti. Ota mun pistooli. Nyt riitti. Mä eliminoin teidät kaikki. Loppu tämmönen. Nyt mä en säästele mun ammojani. Se on varmaan tyhmää. Mut mä oon tottunut tekemään tyhmiä ratkaisuja. Nyt mä yllätän hävittää noin. Ja nyt se, että kaiken mukaan pitäisi tippua myös tuo. Eikö? Okei. Ja nyt mun pitää mennä siis ylös takaisin. Mä jo luulin, että mä tein vaikeamman osuuden. Mut ei. Se vaikein osuus tulee vasta nyt. Mä en pidä tästä. Joo. Bigan! Bigan! Mulla on näitä luoteja nyt tuhlata. Mulla on näitä. Teillä ei. Älkää tuoko muta läjiänne asettaistelu. Tosi tyhmä. Yes. Yes. Mä saan tehtyä haulikkoammo. Mä tuun tarviin näitä. Mä tuun niin tarviin näitä. Okei. Nyt saanko mä ton viimeisen asian tonne alas. Mä veikkaan, että tämän pienen kukkasen tappamisen myötä tonne saattaa ehkä ilmestyä jotain muutakin kuin uusi alusta. Se on nyt saatavilla. Se kultainen maski siellä. Ja se mitä mä tiedän kauhupeleistä, niin tää saattaa Rosen kannalta olla vähän haastavempaa kuin miltä tää näyttää. Näyttää helpolta mennä vaan tonne hakee se maski. Mutta onko se? Ei, vahvasti epäilen. Vahvasti epäilen. Hallo? Ketä täällä? Okei. Nyt mä jopa saatan uskoa, että se on näin helppoa. Mutta ei parane nielasta. Ennen kuin maski on kädessä. Sieltä. Wow, se on hieno. Okei. Ja sit me juostaan varmaan. Easy peasy. Älä sano noin. What now? Ja nyt mä oon täällä sellissä. Rise and shine, little one. What a shame. You were but a hop, a skip and a jump away from claiming your crystalline prize. Niin kuin mä sanoin, tää on käsikirjoitettu. I knew the real Rose would be so much more lively. It would be a shame to snuff you out so unceremoniously. Shall we prolong our fun a little longer? Oh, come now, don't pout. I've prepared a nice little diversion for you. So many sclerotia. Nearly all of them are counterfeit.
Do you think you can suss out the real ones? You'll be swallowed right up if you don't hurry. How am I supposed to tell the difference? Niin, miten mun pitäis tietää, että mikä on oikee? Stay calm. Okei, okay, kiitos. I'll help. Only 2 minutes left. No time for lollygagging. Right. Lower than barrel. Okei, okay, right. Eli ehkä toi. Whoopsie. You need a more discerning eye, my dear. Lower than barrel. Alemmalla kuin toi tynnyri, eli joku näistä. Tästä katsottuna vasemmalla, tästä katsottuna oikealla, joku näistä niinku. Alemmalla kuin tuo. Oh no. Mut se oli alemmalla. En minä tiedä. On ihan pihalla näistä vihjeistä. Ah. Okei, okay. Nice work. Kiitos. Tää on hyvin intensiivistä, mutta jotenkin mun pulssi kiihtyy ja kämmenet alkaa hikoamaan. Se on kiva vaan juosta mörköjä karkuun, joo. Big core. Broken wall. Deep shadow? Iso ydin. Rikkinäinen seinä. Syvä varjo. Mitä noi tarkoittaa? Mitä? Ah, okei. Okay. No, ei mitään, mä löysin sen saman tien. What? Pois tieltä, kun minä yritän tehdä töitä. Eikä se toi ollut muka. Deep shadow. No mutta... Ah, mitä tossa on? Ah, ammo on kiva. Ah. Eikä... joo. Joo, heti kun on kyseessä aivopähkinät, niin sitten alkaa muuttumaan vähän. Follow my words. Here. Up. Sehän toi sille. Not even close. Mitä? Ai niin, tosta ylös. Toi. Eikö? Ei, se on pakko ottaa keskimmäinen. Ei mä en ehtinyt! Mä en saa sitä! Eh! No. Nyt me tää hoidetaan. Nyt me tää hoidetaan. Bam! Mä en tarvinnut ohjeita. Deep shadow! Pois tieltä! Deep shadow! Hei! Toimi! Yes. Toimiko se? Kyllä. Ja sit se on tuolla. Oisko? Eikö se on toi keskimmäinen? Toi tuolla. Just tuo. Boom. Let's go. Thank God that's over. Se on ohi nyt. You did it. Taistelu on ehkä ohi. Mut sota on vielä voittamatta. Ai yes, haulikko ammo. Ketään tyrmissä? Ketä pitäisi tyrmätä? Ei ketään, hyvä. Reitti selvä. Ei muuta kuin ylös täältä. Jokohan mä saanko sen kolmasen maskin paikoille, kun mä täältä pois pääsen. Täällä. Valoa kohti. Ei, ei, ei. Älä please säikyttele. Loppu tommonen. Minne tää mun aimi meni? Ota ite. Kyllä. Almost time. Se on melkein aika, mutta minkä aika? I can finally get rid of these powers. But I have to admit,
lived with them for so long. It's kind of weird to let them go. I know. Ollaan varovaisia. Toi mulla niinku ihan ensimmäisenä tuli mieleen, että miksi niistä voimista haluaisi ylipäätään eroon. Mutta ymmärtäähän sen. Ymmärtää ne molemmat puolet. Ja nyt ne kristallit tänne. Tätä hetkeä mä oon oottanut. Oi. Siinä ne on. Oi. Saako minä koskea? Siinä. Voi pyhät kristallit sentään. Hän on siinä. Well done, little one. You've more than earned this reward. Almost looks like the real thing, doesn't it? Totta kai. It's a replica, of course. Nothing that valuable could ever manifest on this stratum. Did you really think I'd give away something so precious? I had to bait the trap with something. No! Oh no! Vielä syvemmälle mielen koukeroihin, niinkö? Tää Duke, pelkkää naisviha, sovinistisika. Ei se Ethanillä ollut tämmönen. Minkä takia se on nyt tämmönen näin pahis? Now comes the real fun. The perfect place for your demise. Let the show begin! Oh! Mikä show? Mikä show? Itch it! Oh, sillä on heikko kohta. Mä jäätä siihen. Juokse karkuun. Mä jäätä. Bum. Okei, mulla riittää vielä ammoa tähän touhuun vähän. Yes. Nyt se yrittää tulla kourimaan. Menee karkuun. Miten se muka... Look at you! So much feistier than those other little ones. This is becoming a chance. Time to shake things up! What? Edestä! Minä menen! Todellakin menen! Nyt ei oo aikaa jäädä tuonne. Oh shit! Miks mä haluaisin tuonne mennä? Miks mä avaisin tämän? Ei herranen aika! Edestä! Hyvänä aika, edestä! Hei! Nyt mä tarviin. Sage. Auta mua, Sage. Mä voin vaan juosta täällä. Mä voin tehdä mitään muuta kuin juosta täällä. Oh! Oh! Yo! What the fuck up? Admire your tenacity. Tuu sieltä. Se polvi. Se on sen polvi. Get the knee. The knee. Ei! Polvi! Tule sieltä sinä sinnikäs paskiainen. Tule sieltä. Niin miten mä teen, herranjestas, miten mä teen siihen damage? Come on! Kun sitä ei pääses karkuun. Miten ihmeessä mä teen siihen damakeen?
Wow. Wow. Ei! Holy fuck, tää oli vaikee. Mene muualle! Ime! Ai se on vielä pystys! Tää oli typerimpiä taisteluita koskaan, mitä mä oon kokenut tekemään. Mikä pointti? Don't let her get away with that. No fucking way. Oh! Mä sain flaskin. Mitä sitten? Taasko mun täytyy tuo avaa? Kolmas kerta! Tää on jo kolmas kerta! Ei! Human life. Nyt please, use! So easily snuffed out. Tule tänne! Älä sano, että se on se selässä. Miksi on se selässä? Miten se selkeä voi mennä alkaa? Kääntäisitkö selän, please? Olisitko kiltti? Ei ole kiltti. Piiri pieni pyöri. Piiri piiri piiri. Okei. Okay. Aa, nyt se tulee muuta lattiasta jostain läpi. Sieltä. Terve. Mitkä se on jumis? Oh, no siinäkö se on se pieni ikkuna, missä sitä voi ampua tavallaan selkään? Se on siinä. Niinkö? Bum! Bum! Kaksi isku. Hyvä. Kaksi isku. Se oli hyvä. Se oli erittäin hyvä. Juokse. Siinä se on. Sulla on useampi pää sun kehossa kiinni, mutta silti sä oot tyhmä kun saaks. Enough with the dilly-dally. Finish this! Oh no. Ei finish. Ei. Mitä jos mä teen sulle Mitä jos mä teen sulle näin? Seis. Such a disappointment. No matter. Your imminent demise is inevitable. Da. Run. Ai kahdesti, kolmesti. Ja sitten mennä. Pääsikö mä nyt sieltä pois? Where am I now? Ei. Ei ollut pakokeino. Okei. Vielä syvemmälle. Yes. Deeper you go, harder to escape. Need to leave while you can. I don't want to leave. Not until I find that crystal. I'm tired of being a freak. I want to have friends.
I want to live a normal life without this curse. If that purifying crystal can make that happen, make me normal, then I'm not going back until I find it. Yeah, so? Hmm. All right then. No, itsepäisiä siellä kummatkin. Ei varmaan Ethania yllätä. Kaiken tämän ajan mä oon kuvitellut, että se on Ethan, koska kuka muu se voisi olla. Mitäs tässä lukee? I know where the crystal is. What's this? Monkey? You know? You know monkey? Kerro mulle monkey. Eikä se voinut kertoa mitään enempää. Kuljetaan tälle. Kuljetaan jälleen. Täällä hautuumaalla. Nää on vaan kangastuksia, näyttäkö. Ilma väreilee. Koko tää homma on yksi kangastus. Joo. Hallo? Monkey! Mitä nyt? Will you be my friend? Mä en tiedä, onko tää tavallaan tän Megamycetin tapa vetää Rosea vaan syvemmälle ja syvemmälle. Ja nyt se haluaa, että mä, että mulla olisi jonkinnäköinen suhde tuohon apinaan, että saisin siitä ystävän. Let's play! Why? Eikö tää tänä apinoita tää? I swear I've seen these monkeys before, but what the hell? Onko se jokin niinkun Rosen lapsuuden lelu? Voisko olla? Minkä takia niitä olisi täällä niin paljon? En mä muista nähneeni jotain apinoita koskaan. Ovi auki. Wait a minute! Onko tää meno sinne Nuken tekijän taloon? Ei. Why? Why? Kammottavin paikka koko päätarinassa, ja nyt me ollaan niinku joutumassa takas sinne. Mä otan sen aikaisemmat asiat takaisin. Tää on meidän Vietnam. Ah! No. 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 Joo, tää hissi yhtäkkiä muuttu paljon hienommaksi. Paljon ylellisemmäksi. Welcome, Rose. Okay, this is weird. Hyvin outoa. Anna mulle halli, manki. Anna halli. Anna halli. Please. Anna halli. No. Tää on se viimeinen paikka, missä mä haluaisin olla. Tammikuun 5. Ensimmäinen päivä koulussa. On halunnut aina mennä. Annan Chrisille ison hallin seuraava kerran, kun näen hänet. Sillä oli niin paljon samanikäisiä lapsia. Se oli kuin olisin kävellyt johonkin TV-showhun tai vastaavaan. Olin niin peloissani, kun minun piti esitellä itseni, mutta silti olin super duper innostunut. Tulen tekemään niin paljon kavereita. Yritin olla rohkea ja puhua joillekin lapsille, mutta kukaan ei halunnut puhua mulle takaisin. Koulu oli super helppoa. No niitä asioita, mitä olin opetellut äidin kanssa. Mutta veikkaan, että minun ei kannattaisi vastata kaikkiin opettajan kysymyksiin. Poika takana sanoi jotain ilkeää. Käteeni kutisevat ja niihin tulee valkoista hikiä, kun panikoin. Se oli tänään todella paha. Huhtikuun 4. Joku vihdoin puhui minulle. Lucy. Luokasta. Hän sanoi, että on aina halunnut olla ystävä. Me lounastamme huomenna yhdessä. En voi uskoa sitä, olen niin onnellinen. Toivottavasti Lucyn ystävä, Catherine, on minun ystävä myös. Mikä oli se Nuken tekijän nimi? Oliko se Catherine? This is... Oliko se? Catherine. Mä en todellakaan pidä tästä huoneesta. Tuohon tarvitaan se, joo. Okei, mä tiedän mitä mä etsin. Mut tämä paikka kammottaa mua. Me viimeksi koettiin täällä, miksi tossa on taulu minusta? Rosesta. Why is there a picture of me? Joo. Viime kerralla täällä ollessa me koettiin kyllä hyvin häiritseviä asioita. Joten ja siinäkö se on se oikee? Okei. Okay. But there's no way to get it. It's playtime.
that junk. Hey, my stuff. Mä katsoin, että mikä siellä pullottaa apin alla, mutta tuota, mehän ei sitä saada millään muulla kuin saksilla auki. Okei, vai sä haluat pelata vai tämmöistä peliä? Hmm? Turpa kiinni. Ei paukutella täällä nyt mitään ovia. Okei, juoksevaa vettä. Laitaan hana kiinni. Ovi auki. Mikä tuo? Mä katsoin, että mun varjolla oli iso nenä. Kaveri näyttää joltain pingviiniltä. No tai kunnon patjamat. Joo. Wait. On töherryksiä täynnä nämä seinät. Oletteko te koskaan sanonut, että seinille ei kannattaisi piirrellä? Oletteko te yrittänyt kieltää häntä, joka noin on tehnyt? Hän on saanut ihan oman päänsä mukaan mennä täällä ja tehdä mitä haluaa. Miksi tää on niin häiritsevä paikka? Tässä nyt on jotain. Okei. Okay. The stuffed locker. The picture on the bookshelf. The desk covered in stuff. Selvä. Selvä. Eli pöytä täynnä tavaraa, ei oo tämä. Täällä on se kuva. Okei. Okay. Mitä siinä on? 4-4. Miksi siinä on verta? Okei, eli tää on jonkinnäköinen koodi johonkin. Jota mä en oo vielä selvittänyt, että mihin. Täytetty lokero. Voisiko se olla toi? Juhu. 02. Yes. Okei. Okay. Hallo? Okei. Okay. Ja sitten pöytä täynnä tavaraa. Onko se tämä? Tänään se on pakko olla. 66. Ja mikä se oli se järjestys? Lokero, kirjahylly, pöytä. 02-44-66. Noin 0-2-4-4 ja 6-6. Aa, bum. Ja sieltä löytyy ne sakset. Jippii. Ja sit kun pitäis mennä takaisinpäin. Wow. What is that? Wow. Hello. Hello. Voisipa mä kurkkia täältä ensin. Voisipa mä kurkkia. Gulp. Voi sanoa, että olen hieman ehkä ikävä nyt näitä fiiliksiä. Oh, nyt täällä on käsiä! Heitetään kaikille yläfemma. What the hell? Hey, what up, bro? What up? Kiva nähdä. Kiva, kiva. Tosi kiva. Laps, laps, jee. Yeah. Kuka ajetaan minusta kiinni sitten? Laps, laps. Joho. Onko se siellä paikoilla vielä? On se apina paikoillaan. Hyvä. No niin, tehdään tämmönen kirurginen toimenpide. Otetaan tikit pois. Hm. Ja sieltä löytyy se laatta. Ei, sä et puhu. Oh joo. Nyt olisiko askeleet taaksepäin. You know how to play with dolls, don't you? Again? What now? Mitä? No, leikitään sit nukeilla. Lucy? Aa, niin meidän pitää etsiä tänne nukkeja. No täällähän näitä on. Ja siinä on Lucy.
I bet you can find all kinds of places to play with this doll and her friends. Okei, laitan Lucy paikoilleen tuohon. Noin. Ja tuolla varmasti Catherine. Ehkä. Maybe you'll get the crystal once you get the campfire started. Aa. Onko tämäkin osa tarinaa, niinkö? Että onko tota jopa... Että onko se niiden tota... Lounas. Hetki. Jimmy's room. Mä haluun tietää, kuka on Jimmy. Juu. Mutta se niiden lounashetki, se ei varmaan ehkä mennykään sitten niin hyvin. So you want me to play with dolls? Ah, no niin, tietysti. Pitääkö me löytää nyt useampi noita nukkeja? Hello? Someone really went all out. Ehkä mä löydän sen toisen nuken täältä tota... täältä ovesta. Laitan se laatta paikoille, niin... Tuo mukaan oven takaa löytyy nukke! Juhuu! Joo. Täällähän näitä on. Tää on Catherine. No one wants to be her friend. What a loser. Noni, toi keskimmäinen nukke kuvastaa siis Rosea. Kukaan ei halunnut olla hänen ystävä. Anteeksi. Saako mennä ohi? Ei, tää on kriipipaikka. Ei, tää on kriipipaikka. Mä en oikeesti, mä en... Ovet kiinni. Kiitos. Kiitos. Mä en halunnut nostaa katsettani minnekään muualle. Mut mä veikkaan, että mun pitää löytää näitä nukkeja vielä enemmän. Ah, niin tähän! Lucy. Tuohon. Ja Catherine. Suihkepullo. Siihen. Yeah, I get it. Fuck you. Mm. No niin, Jimmy huoneen avain. Tosi kiva. Cool, cool. Cool, cool. Me löydetään sieltä kolmas nukke. Ja sitten me löydetään neljäs nukke sieltä, mistä liian työhuoneesta. Jep. Näin. Ai niin, kun se on tää hemmetin kaivo. Mä en oo tän paikan fani. Mä en ole tän paikan fani. Joten olisitko sinä vaikka turpa kiinni? Jep. Avataan tää lokero. Sieltä me löydetään... Ei. Ei sinne! No mennään sinne! Well, well, well. Kaivo, kaivo, kaivo. Kolmas nukke. This is so creepy. No älä. Jäädään tähän hengaille. Jäädäänkö tähän hengaille? Miten olisi? Voisipa jäädä tähän. Oh! Mitäs täällä on? Ei mitään kivaa. Ei! Miksi sä seuraat mua? Mitä sä haluat? No way. Onko tää sama mannekiini, mitä me leikeltiin tota, tai laitettiin kasaan, kursittiin kasaan silloin Ethanin kaa... Mä en todellakaan luota noin. Mä en luota mihinkään, mitä mä täällä näen. Tää on kirottu, tää nukentekijän talo. Vihaan tätä paikkaa. Nyt meillä on kolme nukkea.
Ja ne kolme nukkea me voidaan viedä. Jep. Totta kai se on siirtynyt täältä. Ne kolme nukkea me voidaan viedä. Tänne. Hyvä. Minkä takia tää on näin kauhea peli? Okei, nyt nää pitää vielä katsoa oikealle paikalle ja näistä ei tiedä mitään. Toi ehkä saattais näyttää Lucilta. Toi nimi. Ah, niin on nää asennot myöskin. Tää nukke pitelee niinku jotain. Okei joo, se meni väärin. Toi nukke menee siihen. Elikkä Lucy menee tänne. Näin. Pitelemään onkin vapaa. Tämä nukke menee antamaan lahjaa. Ja tämä nukke. Boom. Häiriintynyttä menoa. Näin. Nyt meillä on kaikki neljä nukkea. Nyt sitten... Mannekiini, henkilö. Et oo tässä oven takana. Eihän ollu. Eihän oo täälläkään. Mä en säikä. Nää on liian vahva tälle pelille. Laittelemaan täällä nukkeja paikoille, okei. Okay. Laitan täällä nukkeja paikoille. Tää tunnelman luominen näissä peleissä on jotain niin nerokasta. Tää on taidokasta. Täälläkin kun mä laittelen jotain nukkeja paikoille, sytyttelen nuotio. Aivan täysin hiljaista. Kello vaan tikittää taustalla. Breaker box key. Oh, she's dead. So sad. No. Pick up phone. Jos on jokin hätä, jos on tärkeä asia, niin laittaa tekstiviestin perään, eikö niin? Tai sähköpostia. Eiks niin? Haloja. Kuka soittaa? Täällä Rose. Jeez, Rose, you're still looking for the crystal? Fine, I'll help you out. Just take the elevator to me. Mommy might be upset that I'm helping you, though. Who are you? What? Tähän ei ole niin helppoa, miltä tää näyttää, eihän... Ota vaan hissi. No niin. Niin. Mä muistan, mitä viime kerralla kävi, kun etittiin hissille. Flashbackit. Semmoset flashbackit. Mun pitää päästä breakerboxille. Joten käytävää pitkin, you know. Easy. Easy. Halo. Let's play statues. Mitä toi tarkoittaa? Mitä ihmettä toi tarkoittaa? Ei niitä mannekiine, ei. It's game over if they catch you. Hei, mutta mähän saisin tästä. Let's go! Päästään pois täältä. Eiku vaatiks sen hemmetin sulakkeen taas? Fuse map. Totta kai. Don't look away. Mä vihaan tätä, mihin tää on menossa. Mä vihaan tätä jo nyt!
Okei. Pääsenkö mä tästä ohi? Ohi oisin menossa! Mä en kato! Don't look away! Don't look away! Ota tappalla! Nyt tää menee selkäpiihin tämä. Tämän. Näinkö mä sen kartan vielä? Mihin päin mä oon menossa? Missä se oli se kartta? study. Okei, siinä oltiin äsken. Mä mennään täältä suoraan. Kitchen. Bedroom. Okei. Stop. Stop. Stop! Hemmetti, tää on hyvin tehty. Tää on hyvin tehty. Tänne päin. Nyt mä keittiös. Joo. Kaikki hyvin. Miten mun pitäis toi oikein tuhota? Hyvä. Niin kävelyn näitä Resident Evil-pelejä. Onpa ihanaa. Kiva, että tekin olette seuraavassa siellä messissä. Me jaetaan nämä kokemukset yhdessä. Se on parasta, mitä me voidaan tällä tehdä. Kiitos, että katsoitte. Nähdään ensi jaksossa. Mä jään sillä välin leikkimään tänne patsasta. Älkää katsoko.